Saimaan puolelle justiin. Ja niin, tästä olisi tarkoitus sitten Pattajalle. Sain sen sittenkin! Woohoo! Päivämme on pelastettu! Pahvin palaa. Kuinka paremmin päivä voisi alkaa? No vaikka aamupalalla jonkun perheen kanssa. Kambodjalaisen perheen kanssa vedettiin äsken breakfastit ja sitten oltiin niitten kanssa tuolla Hotskulla. Ja siinähän meillä etelän miehiä vieressä ja siellä on semmonen 20 vuoden kokemus Pattajan meiningistä. Terveisiä käynnissä. No Suomi-tytöille tultiin tässä yöksi ja lähdetään niitten kanssa nyt viikon reissuun tuonne Pohjois-Taimaaseen. Ja sitä nyt tässä suunnitellaan. Joo. Täällä me tosiaan vietetään aurinkoissa ja opettajapäiviä kollega Heidin kanssa. Ja tosiaan saatiin tänne eilen 2 tämmöistä ihastuttavaa miestä. Jaha. Kylään. Syöppäsee hampaita. Eli bussia ootella. Vissiin evästauolle löytää tässä kohtaa. 2015 Pohjois-Taimaa. Here we go! Kokonaiset 3 päivää tien päällä. Pikku evät. Ostaa vähän safkaa, nostaa rahaa, vetyä, sun muuta. Vetyporoksidia ja rahapussia. Tuliko rahat mukaan? Hae lompakko. Jotain ei näin palaille hakemaan lompakoja näin. Niin. Ollaan käännetty kaikki vegeiksi. Munkkiluostarin eli liha. Näin. Jäätävä isoja. No aika isoja murkkaleita. Hervattu. Ei tässä nyt jouko. Huomenta Munkkilasta ja siellä on leiri pystyssä ja tässä leiriläiset on suunnittelemassa aamupalan tekoa ja Heleni kävi viidakkoseikkailussa. Viidakkoseikkailu oli ai että oli hienon näköistä Niin että. Martilla on peltipaita lämpimästi päällä. Ja Pyhtilä. Pyhtilällä kuulemma todella lämmin yö. Joo. Uusi makuupussi oli erittäin hyvä. Erinomainen kuulemma. Eikö ihan thaimaalaista laatua? Ihan oli kuulemma niin 5 asteeseen pääsee kevyesti. Tässä ruvetaan onkiin täällä kalaa. No, buddha-temppeleitä tässä. Naume. Buddha. Naume. Yin. Naume. Naume. Aamujen kotikatselijoille niin varmaan kylmä sitten. Siellä on meidän opas, näillä opas. Tuolla on munkkiopas, se on vetänyt pipoa päähän. Se veti ampuimella, kun Sävy. Hieno mies tää munkki. Me saatiin munkki antoi luvan meidän tehdä sapuskaa. Varmaan nytkin mennään tekemään sapuskaa. Ja tälle pitää pikkusen tehdä tällä lailla aina aamusta. Mitä sä teet siinä? Se kamera teki näin.
Ei tunnu missään. Tänään tuossa oksalla meitä on maahan matkaa tämmöset noin 20 metriä ja mä oon sen vieresellä puulla ja ei tässä ketään. Ei tietysti ruveta ruokaa laittaa täällä puussa. Tää on jotenkin niin ja tarssani, kun täällä on oltu junglissa niin kauan. Joo. Hei, mennään tuohon viereiseen puuhun. Mennään helpetään lihaania. Tän takapenkin tunnelmiin täällä tosiaan niin Martti Lokka ja Helen Kaila täällä takapenkillä niin kommentoivat päivän politiikkaa. Eli mulla on nyt tämä semmonen homma, että mulla on niinku nuhaa parannellut tässä pari päivää kohta ja alkaa olla kohta ohi, mutta vielä kumminkin tämmönen turva. Käsimatkatavaroissa jatkuvasti tämä pieni tämmönen Niin saatus vakuutuspakeeni. Eli ollaan täällä Pohjois-Taimaassa ja näky on V niinku vaikuttava. Ja myöskin on V niin paljon. Puthillakin kamerat laulaa niinku sillä lailla, että... Miettii mihin laitetaan riipparaa, kun tuon noin kahden väliin vai tohon. Joo, mennään tohon alttarille täräyttää riipparit kohta. Taneli siellä kalastaa. Taneli. Iltasafkoja meille. Ollaan täällä tosiaan pohjoisessa lähellä Chiang Raita. Ja ei tullut sieltä vieläkään saalista. Onhan näitä, mutta täälläkin on ihan hyvä meininki. Te näette vaan meidän naamat tässä kohtaa, mutta pihalla on voi kertoa, että ihan jäätäväksi. Täällä kattokaa vaikka kun me pällistellään. Noin me pällisteltiin, niin Heleni ottaa nämä mutkat tässä ja näin, niin palaillaan. Täällä on siis tukan pesu käynnissä tosiaan. Joo, että tosiaan tällä viidakon lailla kuvitellaan, että tai ihan me ollaankin, ei tarvitse kuvitellakaan, että ollaan viidakossa ja ollaan. Sen verran kuvitellaan tuohon lavuaarit kuitenkin, vaikka viidakossa ollaan. Ja niitä ei tarvitse sillä lailla kuvitella edes. Tossa paikallisdogit tuli moikkaa. Tossa löydettiin yhtäkkiä tämmönen rumpusetti ja tommonen setti, missä
saatiin kuumaa vettä, niin saatiin nuudelit syötyä. Me ollaan täällä Pohjois-Thaimaassa National Parkissa. Eli mikä meininki? Tässä on kello 3 yöllä ja just pysähdyttiin jonnekin tänne 200 kilsaa pankuttiin ja Suon mutka. Suomessa ollaan. Tultiin just tässä 500-600 kilsaa yhden tyypin kyyville ja ei tässä! Veli Hopi oli mukava mies, ei siinä mitään. Oli. Samaa kieltä puhuttiin aika vähän. Paljon me siis matkustettiin samalla kyyvillä noin 10 tuntia. 70 pakutettiin. Baltia ralla. Ajattelin ottaa heti jatkaa tästä matkaa, kun on virtaa vielä. Rekan keskijakkarilla hiukan niinku epämukava istua, että harvoin niin huonolla penkillä. Okei, moikka. Ja tässä ollaan nyt Thaimaan lentokentällä lähdössä pois Thaimaasta. Thaimaassa käytiin tyttöjen kanssa heittää vähän pohjoisessa reissua aluksi. Mentiin Pattajalle, lähdettiin sieltä sitten pohjoiseen ja oltiin siellä vajaa viikko ja sitten tultiin takas Pattajalle. Siellä sitten näiden työrien kanssa käytiin ne on koululla opettajana, mentiin sinne niiden koululle auttamaan niitä tässä opetushommassa ja muun muassa enkkoa ja mantsaa ja liikuntaa viettiin siellä. Säpää ynnä fudista niinku pelattiin. Sitten badmintonia hakattiin illan päälle aina siellä Tanelia tyttöjen kanssa. Ja tälleen ollaan lähdössä tonne Madagaskarille Nairobin kautta. Ja saatiin kuulla just, että Madagaskarilla on siis tulvat nyt menossa, eli tulvasettiä. Kiirettä pitää sen kanssa, niin vähän pitää kuluttaa ensin aikaa jossakin muualla ennen kuin mennään sinne kuuluisaan kirjastopaikkaan töihin. Ja jos joku ei vielä tiedä, niin kirjaston hoitajiksi ollaan menossa varsin. Tämä on kirjastonhoitohomma, että siellä tullaan sitten opettamaan lapsille englannin kieltä ynnä muita pieniä aineita ja leikkimään niiden kanssa ja lukemaan kirjaa ehkä. Tämmösiä. Eli tämmösen nyt oli Thaimaa ja toivottavasti pidetään.